No niin, hyvää huomenta arvoisa messuyleisö ja tervetuloa tänne kirjamessuille ja kuuntelemaan keskustelua Päätalo-instituutin toiminnanjohtaja Kati Koivukankaan ja kulttuurituottaja Virve Seiterin kanssa. Minä olen Ulla Lauttamus ja olen saanut tosiaan ilon aloitella tämän lauantai-päivän täällä kirjamessuilla. Ja aloitellaan tässä semmoisella kysymyksellä, että mehän kaikki tiedetään, että Päätalo-instituutti sijaitsee Taivalkoskella, niin kertoisitteko hieman, että minkälaiset toimintaperiaatteet, kertoisitteko hieman instituutista tarkemmin meille? Kumpi aloittaa? No niin, eli Päätalo-instituuttia ylläpitää Kallioniemi-säätiö ja me olemme pohjoinen kirjoittajakoulutus- ja kulttuurikeskus. 2009 vuonna avattiin Taivalkoskelle Päätalo-keskus, jossa meidän toimitilat nykyään sijaitsee. Siellä on muun muassa Kalle Päätalon elämästä kertova näyttely ja hänen näköistyöhuoneensa pysyvänä näyttelynä. Sitten meillä on myös taidenäyttelytila